Tu veux aller? Kõigepealt pojad nad jarrustavad, mulle see jarrustab. Sa ei olnud matkust eebeti ja hilja. Sa on kõige hea kokemus juba, et kui harjutad, et kui ravadid suorine, kui võra jääb kokku. Ja me pedaalid, et see jalgapedaalid niile, kui me ei näe. Mutta tää löytyy kyllä. Oh, kyllä putke varmaan menee. Kuumine ja järki. Tarvistaa se. Joo, aivan. Määri tilanteessa sitten käy. Mutta matkustajatakin jo täytyy vähän niin, joustaa. Kyllä se pysää sinne, jos me moottori edessä. Sitten kärryt päällä, pyöräjärry päällä, niin se pysää. Yhinnäksi, vaan nyt se pysähti vähän. Ja sitten tietysti, jos pannaan pyörät putkoon, niin ne on kalviin ja rempaa. On täällä. Silemmäs mennään. Thank you.